Tänään tehdään Grace kaulahuivi. Materiaalina käytetään tällaista puolivalmistenauhaa ja työskentely aloitetaan yksinkertaisesti niin, että tämän nauhan päähän tehdään ensin solmu. Yksinkertainen solmu, joka kiristetään niin, että tähän päähän jää pikkusen lankaa, joka sitten voidaan leikata vielä lopun siistimisen jälkeen pois. Työstämistä tehdään virkkauskoukulla. Meillä on tänä iltana tähän erityisen hyvin tarkoitukseen sopiva Addin Comfort koukku, joka on muotoilulla käsiosalla ja 2 sentin kokoisella päällä. Koukun leveys on 3,75 mm. Homma aloitetaan niin, että otetaan vasempaan käteen neule ja oikeaan käteen koukku, jos olet oikeakätinen, ja päinvastoin tietenkin, jos kyseessä on vasenkätinen henkilö. Työnnetään koukku solmun jälkeen keskeltä neuletta läpi ja työnnetään varren mitan päässä se uudelleen pihalle ja otetaan kyytiin lanka, joka vedetään pujotusreiän läpi niin, että meillä on nyt tässä koukun varressa silmukka. Työstäminen jatkuu niin, että otetaan seuraava silmukka koukun varren mitan päästä työntämällä koukku hieman läpi neuleesta ja vetämällä näin kyytiin saatu silmukka alkusilmän läpi. Sama toistetaan ja näin pikkuhiljaa lähtee työ käyntiin. Työ valmistuu nopeasti, sillä tämän työn loppuun viemiseen tarvitaan 15 minuutista puoleen tuntiin, riippuu vähän työskentelyvauhdista. Joka kerran toistetaan sama, eli työnnetään puikko noin puikon varren mitan päästä läpi ja otetaan kyytiin lanka ja vedetään se läpi. Ja tässä vetämisessä työtä helpottaa, jos tekee varresta pienen liikkeen kääntäen hieman itseenpäin tuota koukkua, jolloin koukku pääsee silmukan läpi helposti menemään. Voidaan katsoa, minkämoista on tulos. Tuloksena on kevyesti röyhelöityvä kaulahuivi. Kun ollaan saavuttu toiseen päähän neuletta, on aika lopettaa työ. Työ päätellään siten, että viimeinen pisto tehdään noin puikon mitan päästä tätä neuleen päätä, vedetään kuten aikaisemminkin lanka läpi alkusilmukasta, mutta nyt etsitään täältä päästä sopiva solmulanka, jollainen on esimerkiksi tuossa. Se voidaan joko vetämällä laittaa kahtia tai saksilla katkaista. Ja näin me saamme solmulangan, joista toisen otamme koukkuun kiinni ja vedämme silmukan läpi niin, että me saamme solmulangan, joka solmitaan äsken katkaistun langan kanssa niin, että saadaan pääteltyä tuo solmu niin, että se ei, tai viimeinen lenkki niin, että silmukka ei enää lähde sieltä purkaantumaan. Näin. Vielä varmistamme lopputuloksen sillä, että teemme myös tänne loppuun samanlaisen solmun kuin tuohon aloitukseenkin. Ja
aloituksen sekä tämän pään voi sitten siistiä saksilla niin, että siitä tulee kaunis eikä ylimääräisiä lankoja tuosta roikku. Näin huivi on valmis käytettäväksi ja äitienpäivälahjaksi annettavaksi.